Terve, haluaisin ostaa koiran. Terve, haluaisin ostaa koiran. Terve, haluaisin ostaa koiran. Meillä on pentuja täällä. Meillä on pentuja täällä. Meillä on pentuja täällä. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 500 euroa. Se maksaa 500 euroa. Se maksaa 500 euroa. Otan sen mielelläni. Otan sen mielelläni. Otan sen mielelläni. Tarvitsetko myös ruokaa? Tarvitsetko myös ruokaa? Tarvitsetko myös ruokaa? Kyllä, ostan sitä. Kyllä, ostan sitä. Kyllä, ostan sitä. Tässä on häkki kanille. Tässä on häkki kanille. Tässä on häkki kanille. Onko se tarpeeksi iso? Onko se tarpeeksi iso? Onko se tarpeeksi iso? Kyllä, se sopii hyvin. Kyllä, se sopii hyvin. Kyllä, se sopii hyvin. Haluan nähdä ne kissat. Haluan nähdä ne kissat. Haluan nähdä ne kissat. Ne leikkivät tuolla. Ne leikkivät tuolla. Ne leikkivät tuolla. Mistä ne tykkäävät? Mistä ne tykkäävät? Mistä ne tykkäävät? Ne tykkäävät leluista. Ne tykkäävät leluista. Ne tykkäävät leluista. Otan tuon harmaan. Otan tuon harmaan. Otan tuon harmaan. Muista rokottaa se. Muista rokottaa se. Muista rokottaa se. Kiitos avusta. Kiitos avusta. Kiitos avusta. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Etsin akvaariota kaloille. Etsin akvaariota kaloille. Etsin akvaariota kaloille. Minkä kokoinen se on? Minkä kokoinen se on? Minkä kokoinen se on? Se on 60 litraa. Se on 60 litraa. Se on 60 litraa. Tarvitsen suodattimen myös. Tarvitsen suodattimen myös. Tarvitsen suodattimen myös. Meillä on hyviä malleja. Meillä on hyviä malleja. Meillä on hyviä malleja. Voinko nähdä yhden? Voinko nähdä yhden? Voinko nähdä yhden? Tässä on edullinen vaihtoehto. Tässä on edullinen vaihtoehto. Tässä on edullinen vaihtoehto. Ostan sen.
Ostan sen. Ostan sen. Onko teillä hiekkaa? Onko teillä hiekkaa? Onko teillä hiekkaa? Kyllä, pussissa tuolla. Kyllä, pussissa tuolla. Kyllä, pussissa tuolla. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 10 euroa. Se maksaa 10 euroa. Se maksaa 10 euroa. Otan 2 pussia. Otan 2 pussia. Otan 2 pussia. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Haluan ostaa papukaijan. Haluan ostaa papukaijan. Haluan ostaa papukaijan. Tämä puhuu vähän. Tämä puhuu vähän. Tämä puhuu vähän. Osataanko se laulaa? Osataanko se laulaa? Osataanko se laulaa? Kyllä, se viheltää kauniisti. Kyllä, se viheltää kauniisti. Kyllä, se viheltää kauniisti. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 300 euroa. Se maksaa 300 euroa. Se maksaa 300 euroa. Tarvitsen häkin sille. Tarvitsen häkin sille. Tarvitsen häkin sille. Tämä iso häkki sopii hyvin. Tämä iso häkki sopii hyvin. Tämä iso häkki sopii hyvin. Onko sisällä tikkuja? Onko sisällä tikkuja? Onko sisällä tikkuja? Kyllä, 2 kappaletta. Kyllä, 2 kappaletta. Kyllä, 2 kappaletta. Otan molemmat. Otan molemmat. Otan molemmat. Onko teillä hamstereita myynnissä? Onko teillä hamstereita myynnissä? Onko teillä hamstereita myynnissä? Kyllä, tuolla on muutama. Kyllä, tuolla on muutama. Kyllä, tuolla on muutama. Minkä värisiä ne ovat? Minkä värisiä ne ovat? Minkä värisiä ne ovat? Yksi on ruskea ja yksi on valkoinen. Yksi on ruskea ja yksi on valkoinen. Yksi on ruskea ja yksi on valkoinen. Saanko katsoa niitä? Saanko katsoa niitä? Saanko katsoa niitä? Tässä on pyörä niille. Tässä on pyörä niille. Tässä on pyörä niille. Tarvitsevatko ne paljon tilaa? Tarvitsevatko ne paljon tilaa? Tarvitsevatko ne paljon tilaa? Ei,
pieni häkki riittää. Ei, pieni häkki riittää. Ei, pieni häkki riittää. Ostan tuon ruskean. Ostan tuon ruskean. Ostan tuon ruskean. Tarvitsetko ruokaa sille? Tarvitsetko ruokaa sille? Tarvitsetko ruokaa sille? Kyllä, yksi pussi kiitos. Kyllä, yksi pussi kiitos. Kyllä, yksi pussi kiitos. Haluan ostaa kalan. Haluan ostaa kalan. Haluan ostaa kalan. Minkä värisen haluat? Minkä värisen haluat? Minkä värisen haluat? Punainen on kaunis. Punainen on kaunis. Punainen on kaunis. Se on parvikala. Se on parvikala. Se on parvikala. Tarvitsen altaan sille. Tarvitsen altaan sille. Tarvitsen altaan sille. Tämä pieni allas sopii. Tämä pieni allas sopii. Tämä pieni allas sopii. Onko siinä valo? Onko siinä valo? Onko siinä valo? Kyllä, mukana tulee. Kyllä, mukana tulee. Kyllä, mukana tulee. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 50 euroa. Se maksaa 50 euroa. Se maksaa 50 euroa. Otan molemmat. Otan molemmat. Otan molemmat. Tarvitsen ruokaa marsuille. Tarvitsen ruokaa marsuille. Tarvitsen ruokaa marsuille. Tämä pussi on hyvä laatu. Tämä pussi on hyvä laatu. Tämä pussi on hyvä laatu. Paljonko se painaa? Paljonko se painaa? Paljonko se painaa? Se painaa 2 kiloa. Se painaa 2 kiloa. Se painaa 2 kiloa. Onko sisällä C-vitamiinia? Onko sisällä C-vitamiinia? Onko sisällä C-vitamiinia? Kyllä, se on lisätty. Kyllä, se on lisätty. Kyllä, se on lisätty. Otan yhden pussin. Otan yhden pussin. Otan yhden pussin. Tarvitsen myös heinää. Tarvitsen myös heinää. Tarvitsen myös heinää. Tämä paali on tuoretta. Tämä paali on tuoretta. Tämä paali on tuoretta. Kiitos avusta. Kiitos avusta. Kiitos avusta. Etsin kiipeilypuuta kissalle.
Etsin kiipeilypuuta kissalle. Etsin kiipeilypuuta kissalle. Tämä on korkea ja tukeva. Tämä on korkea ja tukeva. Tämä on korkea ja tukeva. Mahtuuko se olohuoneeseen? Mahtuuko se olohuoneeseen? Mahtuuko se olohuoneeseen? Kyllä, se on leveydeltään 60 senttimetriä. Kyllä, se on leveydeltään 60 senttimetriä. Kyllä, se on leveydeltään 60 senttimetriä. Onko siinä kynsityyny? Onko siinä kynsityyny? Onko siinä kynsityyny? Kyllä, 2 on mukana. Kyllä, 2 on mukana. Kyllä, 2 on mukana. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 100 euroa. Se maksaa 100 euroa. Se maksaa 100 euroa. Ostan sen. Ostan sen. Ostan sen. Haluan ostaa linnun. Haluan ostaa linnun. Haluan ostaa linnun. Tämä undulaatti on kesy. Tämä undulaatti on kesy. Tämä undulaatti on kesy. Osataanko se puhua? Osataanko se puhua? Osataanko se puhua? Kyllä, se sanoo muutaman sanan. Kyllä, se sanoo muutaman sanan. Kyllä, se sanoo muutaman sanan. Tarvitsen häkin sille. Tarvitsen häkin sille. Tarvitsen häkin sille. Tämä iso häkki on hyvä. Tämä iso häkki on hyvä. Tämä iso häkki on hyvä. Onko sisällä keinut? Onko sisällä keinut? Onko sisällä keinut? Kyllä, 2 keinua. Kyllä, 2 keinua. Kyllä, 2 keinua. Paljonko lintu maksaa? Paljonko lintu maksaa? Paljonko lintu maksaa? Se maksaa 40 euroa. Se maksaa 40 euroa. Se maksaa 40 euroa. Otan molemmat. Otan molemmat. Otan molemmat. Tarvitsen uuden akvaarion. Tarvitsen uuden akvaarion. Tarvitsen uuden akvaarion. Tämä lasinen on kestävä. Tämä lasinen on kestävä. Tämä lasinen on kestävä. Kuinka suuri se on? Kuinka suuri se on? Kuinka suuri se on? Se on 100 litraa. Se on 100 litraa. Se on 100 litraa. Onko mukana kansi? Onko mukana kansi? Onko mukana kansi?
Kyllä, se tulee mukana. Kyllä, se tulee mukana. Kyllä, se tulee mukana. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 80 euroa. Se maksaa 80 euroa. Se maksaa 80 euroa. Ostan sen. Ostan sen. Ostan sen. Etsin koiran lelua. Etsin koiran lelua. Etsin koiran lelua. Tämä pallero on kumista. Tämä pallero on kumista. Tämä pallero on kumista. Kestääkö se purua? Kestääkö se purua? Kestääkö se purua? Kyllä, se on vahvaa materiaalia. Kyllä, se on vahvaa materiaalia. Kyllä, se on vahvaa materiaalia. Saako sen pestä? Saako sen pestä? Saako sen pestä? Kyllä, koneessa voi pestä. Kyllä, koneessa voi pestä. Kyllä, koneessa voi pestä. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 5 euroa. Se maksaa 5 euroa. Se maksaa 5 euroa. Otan 2. Otan 2. Otan 2. Haluan katsella kaneja. Haluan katsella kaneja. Haluan katsella kaneja. Tämä valkoinen on erittäin pehmeä. Tämä valkoinen on erittäin pehmeä. Tämä valkoinen on erittäin pehmeä. Mitä se syö? Mitä se syö? Mitä se syö? Se syö heinää ja pellettiä. Se syö heinää ja pellettiä. Se syö heinää ja pellettiä. Tarvitseeko se häkin? Tarvitseeko se häkin? Tarvitseeko se häkin? Kyllä, ulkoilualue on myös hyvä. Kyllä, ulkoilualue on myös hyvä. Kyllä, ulkoilualue on myös hyvä. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 30 euroa. Se maksaa 30 euroa. Se maksaa 30 euroa. Ostan tämän. Ostan tämän. Ostan tämän. Tarvitsen koiran hihnan. Tarvitsen koiran hihnan. Tarvitsen koiran hihnan. Tämä nahkainen on laadukas. Tämä nahkainen on laadukas. Tämä nahkainen on laadukas. Kuinka pitkä se on? Kuinka pitkä se on? Kuinka pitkä se on?
Se on 2 metriä pitkä. Se on 2 metriä pitkä. Se on 2 metriä pitkä. Onko lukko turvallinen? Onko lukko turvallinen? Onko lukko turvallinen? Kyllä, se on kaksoislukko. Kyllä, se on kaksoislukko. Kyllä, se on kaksoislukko. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 25 euroa. Se maksaa 25 euroa. Se maksaa 25 euroa. Otan tämän. Otan tämän. Otan tämän. Etsin kalaa pientä akvaariota. Etsin kalaa pientä akvaariota. Etsin kalaa pientä akvaariota. Tämä tetra on pieni ja värikäs. Tämä tetra on pieni ja värikäs. Tämä tetra on pieni ja värikäs. Tarvitaanko lämmitintä? Tarvitaanko lämmitintä? Tarvitaanko lämmitintä? Kyllä, trooppinen kala tarvitsee lämmintä vettä. Kyllä, trooppinen kala tarvitsee lämmintä vettä. Kyllä, trooppinen kala tarvitsee lämmintä vettä. Paljonko ne syövät? Paljonko ne syövät? Paljonko ne syövät? Vain vähän hiutaleita päivässä. Vain vähän hiutaleita päivässä. Vain vähän hiutaleita päivässä. Ostan 6 kalaa. Ostan 6 kalaa. Ostan 6 kalaa. Saanko alennusta? Saanko alennusta? Saanko alennusta? Kyllä, 10%. Kyllä, 10%. Kyllä, 10%. Tarvitsen häkin hamsterille. Tarvitsen häkin hamsterille. Tarvitsen häkin hamsterille. Tämä metallinen on hyvä. Tämä metallinen on hyvä. Tämä metallinen on hyvä. Mahtuuko siihen juoksupyörä? Mahtuuko siihen juoksupyörä? Mahtuuko siihen juoksupyörä? Kyllä, se on tarpeeksi tilava. Kyllä, se on tarpeeksi tilava. Kyllä, se on tarpeeksi tilava. Onko pohja tiivis? Onko pohja tiivis? Onko pohja tiivis? Kyllä, se estää vuodot. Kyllä, se estää vuodot. Kyllä, se estää vuodot. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 45 euroa. Se maksaa 45 euroa. Se maksaa 45 euroa. Otan sen ja pyörän. Otan sen ja pyörän.
Otan sen ja pyörän. Etsin lintua, joka laulaa. Etsin lintua, joka laulaa. Etsin lintua, joka laulaa. Tämä kanarialintu laulaa kauniisti. Tämä kanarialintu laulaa kauniisti. Tämä kanarialintu laulaa kauniisti. Mitä se tarvitsee? Mitä se tarvitsee? Mitä se tarvitsee? Se tarvitsee häkin ja siemeniä. Se tarvitsee häkin ja siemeniä. Se tarvitsee häkin ja siemeniä. Saako sen pitää asunnossa? Saako sen pitää asunnossa? Saako sen pitää asunnossa? Kyllä, se on hiljainen. Kyllä, se on hiljainen. Kyllä, se on hiljainen. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 50 euroa. Se maksaa 50 euroa. Se maksaa 50 euroa. Ostan tämän linnun. Ostan tämän linnun. Ostan tämän linnun. Tarvitsen kissan ruokaa. Tarvitsen kissan ruokaa. Tarvitsen kissan ruokaa. Tämä merkki on luonnollinen. Tämä merkki on luonnollinen. Tämä merkki on luonnollinen. Sisältääkö se lihaa? Sisältääkö se lihaa? Sisältääkö se lihaa? Kyllä, siinä on kanaa. Kyllä, siinä on kanaa. Kyllä, siinä on kanaa. Paljonko tämä pussi maksaa? Paljonko tämä pussi maksaa? Paljonko tämä pussi maksaa? Se maksaa 10 euroa. Se maksaa 10 euroa. Se maksaa 10 euroa. Otan 2 pussia. Otan 2 pussia. Otan 2 pussia. Saanko ruokakupin ilmaiseksi? Saanko ruokakupin ilmaiseksi? Saanko ruokakupin ilmaiseksi? Kyllä, se on tarjouksessa. Kyllä, se on tarjouksessa. Kyllä, se on tarjouksessa. Ostin kilpikonnan lapselleni. Ostin kilpikonnan lapselleni. Ostin kilpikonnan lapselleni. Tämä vesikilpikonna on pieni. Tämä vesikilpikonna on pieni. Tämä vesikilpikonna on pieni. Tarvitaanko UV-lamppua? Tarvitaanko UV-lamppua? Tarvitaanko UV-lamppua? Kyllä, se tarvitsee lämpöä ja valoa. Kyllä, se tarvitsee lämpöä ja valoa. Kyllä, se tarvitsee lämpöä ja valoa. Paljonko akvaario maksaa? Paljonko akvaario maksaa? Paljonko akvaario maksaa?
Perusakvaario maksaa 60 euroa. Perusakvaario maksaa 60 euroa. Perusakvaario maksaa 60 euroa. Otan molemmat. Otan molemmat. Otan molemmat. Etsin tyynyä koiralle. Etsin tyynyä koiralle. Etsin tyynyä koiralle. Tämä pörröinen on erittäin mukava. Tämä pörröinen on erittäin mukava. Tämä pörröinen on erittäin mukava. Kestääkö se pesun? Kestääkö se pesun? Kestääkö se pesun? Kyllä, päällinen on irrotettava. Kyllä, päällinen on irrotettava. Kyllä, päällinen on irrotettava. Mikä koko sopii kultais-Ellen Outajalle? Mikä koko sopii kultais-Ellen Outajalle? Mikä koko sopii kultais-Ellen Outajalle? Iso koko on paras. Iso koko on paras. Iso koko on paras. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Se maksaa 70 euroa. Se maksaa 70 euroa. Se maksaa 70 euroa. Ostan tämän. Ostan tämän. Ostan tämän. Tarvitsen hiekkalaatikon kanille. Tarvitsen hiekkalaatikon kanille. Tarvitsen hiekkalaatikon kanille. Tämä muovinen on helppo puhdistaa. Tämä muovinen on helppo puhdistaa. Tämä muovinen on helppo puhdistaa. Mahtuuko se häkkiin? Mahtuuko se häkkiin? Mahtuuko se häkkiin? Kyllä, se on suunniteltu sopimaan. Kyllä, se on suunniteltu sopimaan. Kyllä, se on suunniteltu sopimaan. Paljonko hiekkaa tarvitaan? Paljonko hiekkaa tarvitaan? Paljonko hiekkaa tarvitaan? Noin kilogramma riittää kuukaudeksi. Noin kilogramma riittää kuukaudeksi. Noin kilogramma riittää kuukaudeksi. Otan laatikon ja hiekan. Otan laatikon ja hiekan. Otan laatikon ja hiekan. Etsin kiipeilypuuta papukaijalle. Etsin kiipeilypuuta papukaijalle. Etsin kiipeilypuuta papukaijalle. Tämä puinen on turvallinen ja tukeva. Tämä puinen on turvallinen ja tukeva. Tämä puinen on turvallinen ja tukeva. Pitääkö se kiinnittää? Pitääkö se kiinnittää? Pitääkö se kiinnittää? Kyllä, se helpottaa lintua. Kyllä, se helpottaa lintua. Kyllä, se helpottaa lintua. Mitä leluja siihen sopii? Mitä leluja siihen sopii? Mitä leluja siihen sopii?
Kello ja köysi ovat hyviä. Kello ja köysi ovat hyviä. Kello ja köysi ovat hyviä. Paljonko koko setti maksaa? Paljonko koko setti maksaa? Paljonko koko setti maksaa? Se maksaa 80 euroa. Se maksaa 80 euroa. Se maksaa 80 euroa. Ostan lelut ja puun. Ostan lelut ja puun. Ostan lelut ja puun. Tarvitsen akuutin koiran hoitoon. Tarvitsen akuutin koiran hoitoon. Tarvitsen akuutin koiran hoitoon. Mikä vaivaa teidän koiraanne? Mikä vaivaa teidän koiraanne? Mikä vaivaa teidän koiraanne? Se on vuotava liikaa. Se on vuotava liikaa. Se on vuotava liikaa. Tulkaa nopeasti tänne. Tulkaa nopeasti tänne. Tulkaa nopeasti tänne. Otan verinäytteen ensin. Otan verinäytteen ensin. Otan verinäytteen ensin. Saadaanko se rauhoitettua? Saadaanko se rauhoitettua? Saadaanko se rauhoitettua? Kyllä, rauhoitus auttaa. Kyllä, rauhoitus auttaa. Kyllä, rauhoitus auttaa. Onko se kipeä? Onko se kipeä? Onko se kipeä? Kyllä, kipulääke on annettava. Kyllä, kipulääke on annettava. Kyllä, kipulääke on annettava. Pysy rauhallisena. Pysy rauhallisena. Pysy rauhallisena. Ostin akvaarion kultakaloille. Ostin akvaarion kultakaloille. Ostin akvaarion kultakaloille. Tämä säiliö on 60 litraa. Tämä säiliö on 60 litraa. Tämä säiliö on 60 litraa. Tarvitsenko suodatinta? Tarvitsenko suodatinta? Tarvitsenko suodatinta? Kyllä, se pitää veden puhtaana. Kyllä, se pitää veden puhtaana. Kyllä, se pitää veden puhtaana. Paljonko valo on? Paljonko valo on? Paljonko valo on? Valo maksaa 30 euroa. Valo maksaa 30 euroa. Valo maksaa 30 euroa. Otan suodattimen ja valon. Otan suodattimen ja valon. Otan suodattimen ja valon. Tarvitsen koiran ruokakupin. Tarvitsen koiran ruokakupin. Tarvitsen koiran ruokakupin. Tämä ruostumaton teräskuppi on hyvä. Tämä ruostumaton teräskuppi on hyvä. Tämä ruostumaton teräskuppi on hyvä.
Onko se helppo puhdistaa? Onko se helppo puhdistaa? Onko se helppo puhdistaa? Kyllä, se on konepestävä. Kyllä, se on konepestävä. Kyllä, se on konepestävä. Mikä koko sopii suurelle koiralle? Mikä koko sopii suurelle koiralle? Mikä koko sopii suurelle koiralle? Iso kuppi on paras. Iso kuppi on paras. Iso kuppi on paras. Paljonko tämä maksaa? Paljonko tämä maksaa? Paljonko tämä maksaa? Se maksaa 10 euroa. Se maksaa 10 euroa. Se maksaa 10 euroa. Ostin terran Matelioille. Ostin terran Matelioille. Ostin terran Matelioille. Tämä terra on lasia ja tilava. Tämä terra on lasia ja tilava. Tämä terra on lasia ja tilava. Tarvitaanko lämpölampua? Tarvitaanko lämpölampua? Tarvitaanko lämpölampua? Kyllä, Matelia tarvitsee lämpöä. Kyllä, Matelia tarvitsee lämpöä. Kyllä, Matelia tarvitsee lämpöä. Mitä muuta tarvitaan? Mitä muuta tarvitaan? Mitä muuta tarvitaan? Kosteus ja kivet on tärkeitä. Kosteus ja kivet on tärkeitä. Kosteus ja kivet on tärkeitä. Paljonko tämä kokonaisuus maksaa? Paljonko tämä kokonaisuus maksaa? Paljonko tämä kokonaisuus maksaa? Se maksaa 150 euroa. Se maksaa 150 euroa. Se maksaa 150 euroa. Haluan kissan pedin. Haluan kissan pedin. Haluan kissan pedin. Tämä villainen on pehmeä ja lämmin. Tämä villainen on pehmeä ja lämmin. Tämä villainen on pehmeä ja lämmin. Peseytyykö se helposti? Peseytyykö se helposti? Peseytyykö se helposti? Kyllä, konepesu onnistuu. Kyllä, konepesu onnistuu. Kyllä, konepesu onnistuu. Mikä koko sopii isokissalle? Mikä koko sopii isokissalle? Mikä koko sopii isokissalle? Iso koko on paras. Iso koko on paras. Iso koko on paras. Otan tämän pedin. Otan tämän pedin. Otan tämän pedin. Tarvitsen häkin hamsterille. Tarvitsen häkin hamsterille. Tarvitsen häkin hamsterille. Tämä häkki on metallia ja helppo koota. Tämä häkki on metallia ja helppo koota. Tämä häkki on metallia ja helppo koota.
Onko se turvallinen? Onko se turvallinen? Onko se turvallinen? Kyllä, terävät reunat on pehmustettu. Kyllä, terävät reunat on pehmustettu. Kyllä, terävät reunat on pehmustettu. Mitä tarvitaan lisäksi? Mitä tarvitaan lisäksi? Mitä tarvitaan lisäksi? Pilli ja juomapullo ovat tärkeitä. Pilli ja juomapullo ovat tärkeitä. Pilli ja juomapullo ovat tärkeitä. Paljonko koko setti maksaa? Paljonko koko setti maksaa? Paljonko koko setti maksaa? Se maksaa 45 euroa. Se maksaa 45 euroa. Se maksaa 45 euroa. Ostin papukaijan viidakkoon. Ostin papukaijan viidakkoon. Ostin papukaijan viidakkoon. Tämä viidakko on keinotekoinen, mutta kaunis. Tämä viidakko on keinotekoinen, mutta kaunis. Tämä viidakko on keinotekoinen, mutta kaunis. Tarvitseeko se oksia? Tarvitseeko se oksia? Tarvitseeko se oksia? Kyllä, oksat ovat tärkeitä istumiseen. Kyllä, oksat ovat tärkeitä istumiseen. Kyllä, oksat ovat tärkeitä istumiseen. Mitä leluja on saatavilla? Mitä leluja on saatavilla? Mitä leluja on saatavilla? Kello ja köysi sopivat hyvin. Kello ja köysi sopivat hyvin. Kello ja köysi sopivat hyvin. Paljonko tämä kokonaisuus maksaa? Paljonko tämä kokonaisuus maksaa? Paljonko tämä kokonaisuus maksaa? Se maksaa 120 euroa. Se maksaa 120 euroa. Se maksaa 120 euroa. Tarvitsen akvaarion kasveille. Tarvitsen akvaarion kasveille. Tarvitsen akvaarion kasveille. Tämä akvaario on 30 litraa ja kirkas. Tämä akvaario on 30 litraa ja kirkas. Tämä akvaario on 30 litraa ja kirkas. Paljonko valoa tarvitaan? Paljonko valoa tarvitaan? Paljonko valoa tarvitaan? Kasvit tarvitsevat paljon valoa. Kasvit tarvitsevat paljon valoa. Kasvit tarvitsevat paljon valoa. Onko lannoitetta myynnissä? Onko lannoitetta myynnissä? Onko lannoitetta myynnissä? Kyllä, nestemäinen lannoite on hyvä. Kyllä, nestemäinen lannoite on hyvä. Kyllä, nestemäinen lannoite on hyvä. Otan akvaarion ja lampun. Otan akvaarion ja lampun. Otan akvaarion ja lampun. Haluan koiran tassuvoitetta. Haluan koiran tassuvoitetta.
Haluan koiran tassuvoitetta. Tämä voide on luonnollinen ja turvallinen. Tämä voide on luonnollinen ja turvallinen. Tämä voide on luonnollinen ja turvallinen. Onko se hyvä talvella? Onko se hyvä talvella? Onko se hyvä talvella? Kyllä, suola ja jää vahingoittavat tassuja. Kyllä, suola ja jää vahingoittavat tassuja. Kyllä, suola ja jää vahingoittavat tassuja. Miten sitä käytetään? Miten sitä käytetään? Miten sitä käytetään? Levitä ohuelti ennen ulkoilua. Levitä ohuelti ennen ulkoilua. Levitä ohuelti ennen ulkoilua. Paljonko tämä maksaa? Paljonko tämä maksaa? Paljonko tämä maksaa? Se maksaa 8 euroa. Se maksaa 8 euroa. Se maksaa 8 euroa. Tarvitsen jyrsijän leluja. Tarvitsen jyrsijän leluja. Tarvitsen jyrsijän leluja. Tämä pallo on puuta ja turvallinen. Tämä pallo on puuta ja turvallinen. Tämä pallo on puuta ja turvallinen. Pureskeleeko se sitä? Pureskeleeko se sitä? Pureskeleeko se sitä? Kyllä, pureskeltavat lelut ovat tärkeitä. Kyllä, pureskeltavat lelut ovat tärkeitä. Kyllä, pureskeltavat lelut ovat tärkeitä. Mitä muuta on? Mitä muuta on? Mitä muuta on? Tunneli on hauska ja jännittävä. Tunneli on hauska ja jännittävä. Tunneli on hauska ja jännittävä. Otan pallon ja tunnelin. Otan pallon ja tunnelin. Otan pallon ja tunnelin. Haluan matelian kiviä. Haluan matelian kiviä. Haluan matelian kiviä. Nämä kivet ovat lämpökäsiteltyjä ja turvallisia. Nämä kivet ovat lämpökäsiteltyjä ja turvallisia. Nämä kivet ovat lämpökäsiteltyjä ja turvallisia. Tarvitaanko lisää piilopaikkoja? Tarvitaanko lisää piilopaikkoja? Tarvitaanko lisää piilopaikkoja? Kyllä, piilo on tärkeä stressin vähentämiseksi. Kyllä, piilo on tärkeä stressin vähentämiseksi. Kyllä, piilo on tärkeä stressin vähentämiseksi. Mitä maksaa tämä pussi? Mitä maksaa tämä pussi? Mitä maksaa tämä pussi? Se maksaa 12 euroa. Se maksaa 12 euroa. Se maksaa 12 euroa. Otan kivet ja piilon. Otan kivet ja piilon. Otan kivet ja piilon. Tarvitsen allergia-ruokaa kissalle. Tarvitsen allergia-ruokaa kissalle.
Tarvitsen allergia-ruokaa kissalle. Tämä rehu on viljatonta ja hypoallergeenista. Tämä rehu on viljatonta ja hypoallergeenista. Tämä rehu on viljatonta ja hypoallergeenista. Toimiiko se herkälle vatsalle? Toimiiko se herkälle vatsalle? Toimiiko se herkälle vatsalle? Kyllä, vatsa rauhoittuu nopeasti. Kyllä, vatsa rauhoittuu nopeasti. Kyllä, vatsa rauhoittuu nopeasti. Mistä tietää, että se sopii? Mistä tietää, että se sopii? Mistä tietää, että se sopii? Kokeile pientä annosta ensin. Kokeile pientä annosta ensin. Kokeile pientä annosta ensin. Paljonko pussi maksaa? Paljonko pussi maksaa? Paljonko pussi maksaa? Se maksaa 25 euroa. Se maksaa 25 euroa. Se maksaa 25 euroa. Ostin hamsterin pyörän. Ostin hamsterin pyörän. Ostin hamsterin pyörän. Tämä pyörä on hiljainen ja halkaisijaltaan 20 senttimetriä. Tämä pyörä on hiljainen ja halkaisijaltaan 20 senttimetriä. Tämä pyörä on hiljainen ja halkaisijaltaan 20 senttimetriä. Onko se turvallinen? Onko se turvallinen? Onko se turvallinen? Kyllä, pinta on pehmeä eikä satuta jalkoja. Kyllä, pinta on pehmeä eikä satuta jalkoja. Kyllä, pinta on pehmeä eikä satuta jalkoja. Miten se asennetaan? Miten se asennetaan? Miten se asennetaan? Kiinnitä se telineeseen ruuveilla. Kiinnitä se telineeseen ruuveilla. Kiinnitä se telineeseen ruuveilla. Otan pyörän ja vettä. Otan pyörän ja vettä. Otan pyörän ja vettä. Tarvitsen kanin häkin puhdistusainetta. Tarvitsen kanin häkin puhdistusainetta. Tarvitsen kanin häkin puhdistusainetta.